Hyvät kuuntelijat, Korani-ohjelmamme lähestyy loppuaan. Tänään on toiseksi viimeinen, eli 59. jakso luentaa käsittelyssämme. Keskustelemme siis johdannonomaisesti päivän luentatekstistä. Paikalla ovat siis asiantuntijamme imami Anas Shazar ja professori Jaakko Hämenanttila. Niin, äh, tämä on sangen monilukuinen tämä tämänpäiväisten suurien joukko. Mihin näissä suurissa haluaisitte kiinnittää huomiota, hyvät herrat? No mulla tuo suuri 81 on semmoinen, että siinä on, siinä on semmoista mielenkiintoinen, siinä on kaksikin mielenkiintoista asiaa. Toinen on se, että se alkaa hyvin pitkällä tällaisella kun-jaksolla, että se kerrotaan kun aurinko ja kun tähdet himmenevät ja niin edelleen. Eli siinä kuvataan näitä, tätä tuomionpäivää viimeisiä, viimeisiä aikoja. Ja se on varmasti sellainen kuvaus, joka on kaikkein niitä vahvimpia ja voimakkaimpia, mitä mitä Koranista löytyy. Eli siis se, siinä on semmoinen kaoottinen tunnelma, eli maailma sortuu ikään kuin kasaan ja, ja, ja se, se, on niin se tausta, josta lähdetään. Mutta toinen semmoinen siinä samassa suuressa oleva mielenkiintoinen kohta on sitten tuolla vähän myöhemmin sinne suuressa, jossa puhutaan tästä toveristanne, ja jolla tarkoitetaan tietysti profetti Muhammedia. Todetaan ensinnäkin, että hän ei hullu, taikka riivaama. Ja sitten tulee hyvin mielenkiintoinen jae, jossa sanotaan, että hän on nähnyt hänet selvästi taivaan Eli viitataan tällaiseen visuaaliseen näkyyn. Tavasti on Korani on enemmän auditiivinen, siis prof. Muhammad ikään kuin kuulee teksti, mutta tässä niin kuin näkee jonkun vakuuttavan näyn. Ja nää, näitä on muutamia tällaisia näissä Koranin varhaisissa osissa. Ja siinä kiusaasti usein nämä persoonapronomiit Arabiassa ovat epäselviä, siis hän on nähnyt hänet kuka on nähnyt kenet, tietysti profeetta Muhammad on nähnyt, mutta kenet hän näki. Islamilainen perinne luonnollisesti vastaa siihen, että se on arkkienkeli Gabriel, joka siinä nähdään. Mutta taas tutkijan se ei ole ehkä niin selvää, että mitä profeetta mieltä eti ensi alkuun nähneensä. Eli, noin tutkijana täytyy pitää myöskin auki se ajatus siitä, että, että profetta Muhammad mieltää näkemänsä Jumalan, mikä tietysti islamilaisesta kannalta nyky. Islamista kannalta on, on, on täysin mahdoton ajatus, että näin ei tietenkään voi olla. Mutta tutkina en, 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 lähde sulkemaan sitäkään vaihtoehtoa pois, mutta en myöskään tarjoa sitä, siis emme tiedä tarkkaan. Se on vahvempi selitys, että, että se on Gabriel kuin, kuin mikään muu, koska se aloittaa jakeessa 19 tuossa suurassa puhumaan, kenen puhetta se on. Se on Janon ja kuvataan Gabrielin ominaisuudet. Ja tässä perimätieto kertoo meille, että, että, Gabrielin sanoneen, että en, ollut, en tuntenut olevan turvassa, kunnes kuulin tätä ja että niin ja välittäen sitä, että Jumalan luona hänen asemansa on vankka, niin muuten hän oli koko ajan pelokas, niin että tapahtuuko hänelle, mitä tapahtui eh, Iblisille Aatamin eh, luomisen yhteydessä, niin hän, hän oli pelokas siihen saakka. Tämä on yksi kertomus siitä. Palaisin vähän taaksepäin. Toi ensimmäinen suora, josta aloitetaan, on tärkeä tämä sanoman suora. Niin, niin tässä sanomasta oltiin eri mieltä, mistä sanomasta puhutaan. Suurin osa on sitä mieltä, että, että puhutaan profeetasta itsestään ja miten pakanalliset olivat odottaneet ja olivat ihmeissään tästä, tästä sanomasta. Onko, onkohan todella lähettiläs, ei ole lähettiläs. Niin, ja tässä muistutaan, että. Hän on lähettiläs ja äh, sitten puhutaan lyhyesti, miten on ihmisten laita sitten lopun lopuksi, jos uskovat, jos eivät usko. Äh, ja mielenkiintoista on, on viimeinen ja 40, kun äh, epäuskova sanoo, jospa olisin hiekka tai multaa, tai, koska se näkee tuomiopäivänä, että eläimet tuomitaan. Ja sitten sen jälkeen, kun ne on, ne on saaneet tuomionsa, niin Jumala sanoo niille, että olkaa sitten. Hiekkaa, niin sitten ne muuttuvat hiekaksi. Sitten kun tulee ihmisten kohdalla, ei ole tällaista poismenoa, vaan on, on joko tuli tai, tai paratiisi ja epäuskovan kohdalla, niin hän toivoi, jospa olisi eläin toisen sanoen, että hän, hän, saisi tuomionsa ja se lopuisi siihen. Mutta hän joutuu elämään ikuisesti siinä tekojensa tekoista vastaamaan. Nämä suuret, jotka tulevat meille tässä äh, kokonaisuudessaan, puhuvat keskitetysti äh, monista tässä paratisista ja, ja helvetistä ja ihmisten jakaantumisista, niin nähdään nämä nämä selkeästi toistuvana teemana. Ja äh, sitten nämä suorat, joista äh, sitten 80 vähän eteenpäin, nähdään kuvauksia tuomiopäivästä peräkkäin. Eli melkein kolme suoraa, jotka kuvaavat tuomiopäivän tapahtumia. Ja ne on mielenkiintoisia nähdä, että miten taivaan laita on nyt ja sitten miten se on silloin. Eli, eli nyt tämä taivas, joka luullaan, että katsokaa siihen valtyyden suurassa, kun puhuttiin siitä, että katsokaa taivaassa, niin onko taivaassa mitään, mitään halkeamia, niin nämä halkeamat sitten näkyvät tuomiopäivänä niin, tai, tai, hetken koittaessa, että taivas repeää. Niin se on sitten, ne kuvaukset on aika tarkkoja. Ja samalla on pelottavia, että mitä tapahtuu auringolle, mitä tapahtuu maalle. Sellaiset asiat, mitä me luulemme, että ne on pysyviä, niin äh, tämä on tärkeä. Sitten suurassa 80, äh, siinä on moite profeetalle ja Käytännössä yleensä, jos joku itse kirjoittaa joku kirja, niin ei hän moitti itsensä. Mm -hmm. niin, mutta tässä on selkeä moite. Jumala moitti, moitti häntä sellaista, että älä huolehdi vaan niistä, jotka ovat luulet olevan vaikutusvaltaisia ihmisiä ja toivot sen perusteella, että heistä tulee uskovia ja sen, sen heidän jälkeensä koko heidän kansansa vaan myös nämä tavalliset ihmiset – jotka haluavat tietää, niin huolehti heistä. Ja tässä oli yksi hänen seuralaisistaan, joka oli sokea, mutta hän halusi tietää uskonnosta, kun profeetta oli puhumassa mekkalaisille johtajille. Niin että Jumala moitti häntä, että ei mene tuon kanssa, nuo eivät tahto uskoa, mutta tämä haluaa tietää, niin puhu hänelle. Onko tämä ainoa moite? Jonka Jumala Koranissa esittää Muhammedille. Ei, tämä ei ole ainoa, mutta tämä on niistä viimeisimmistä, mitä nähdään, nähdään tässä. Niin, ja tämä on, ja siinä mielessä tämä ikään kuin vahvistaa sitä sama sanoa, mutta tämä on kuitenkin ensimmäisistä, että tämä oli vielä mekkelaisessa vaiheessa, niin että ne, jotka eivät tahdu, älä huolehdi heistä, niin ne eivät tahdu, olet puhunut heille, puhu niille, jotka haluavat oppia, jotka haluavat tietää. Ja loppuun asti niin aina muisti, tervetuloa sinä, josta herrani moitti minua. Aikaisemmassa jaksossa olimme puhuneet siitä, että miten ihmiset haluavat antaa ikään kuin uhrausta. Ensin uhraa se, mikä on lähempänä, ja sitten viimeisenä se koko kansa uhraisi, jotta pelastuisi. Ja tässä keneltä karataan ensin? Karataan kaukaisimmista tuomiopäivänä, kun tulee auta minua, auta minua. Niin ensin karataan ö, veljestä. Ö, olkoon hän todellinen veli tai, tai, kaukaisempi, sitten omat vanhemmat, sitten vaimo ja lapset. Niin, eli, eli, tässä vastakkainen järjestys nähdään, nähdään tässä. Ja tämä on sopi, ihan toisiinsa. Että. Meidän on nyt valitettavasti kiiruhdettava tämänpäiväisen jakson loppupään suuria kohti. Mitä sieltä haluaisitte vielä poimia? Öl. Suurassa 85 seuraavana ehkä muistaisin sitten, tullaan, siirrytään vähän eri aiheeseen, vähän historia, Arabin Jemimaan historia, ehkä Jemenin alueen tarkemmin historia. Ja ne uskovien tarina siellä on tunnettu, oli kuningas, joka ei, ei ollut uskova, joka piti itsensä Jumalana ja sitten – Tunnetaan, miten se Hadithin perusteella se tarina, miten hänen kansansa sitten uskoi kokonaisuudessaan, hän ei tykännyt siitä, vaan sitten avasi ikään kuin tuli valihaudan heille ja sytytti tulta ja sitten heitti heitä siihen. Ja se johti siihen, että Abessinialaiset tulivat valoittamaan Jemeniä myöhemmin ja siitä tuli kristinuskoinen alue siinä juuri ennen, ennen profeetan lähetystöä. Ja tähän on vähän historian, historian, tapahtumia vähän ennen, ennen, profeetan syntyä oikeastaan. Niin muistutaan siitä, ja että nuokin olivat uskovaisia, että, ja jotka olivat todellisia uskovaisia ja valmiita uhraamaan itsensä uskonsa tähden. Kiitoksia. Siirrymme kuuntelemaan luentaa. 78. Viestin suura. Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. Mistä he kyselevät toisiltaan? Tärkeästä viestistä, josta he ovat eri mieltä. Kyllä he saavat tietää. Kyllä he tosiaan saavat tietää. Olemihan tehneet maan tasaiseksi ja vuoret vaarnoiksi, luoneet teidät pareiksi ja antaneet unen levoksi asettaneet yön verhoksi ja päivän työajaksi, rakentaneet yllenne seitsemän vankkaa taivasta ja asettaneet sinne hohtavan lyhdyn, lähettäneet synkistä pilvistä ryöppyävää vettä, kasvattaaksemme sillä viljaa ja muita kasveja ja tuuheita puutarhoja. Erotuksen päivä on määrätty. Päivä, jona pasuunaan puhalletaan ja te saavutta joukoittain. Taivas avataan täyteen portaja, vuoret lähtevät liikkeelle ja ovat kuin utua, Helvetti jo väijyy odottaen syntisiä, jotka joutuvat sinne ikiajoiksi, saamatta vilvoitusta tai muuta juotavaa kuin kiehuvaa vettä ja visvaa. Siinäpä heille on sopiva palkka. He eivät luulleet joutuvansa tilille, vaan kielsivät merkkimme, mutta me panimme kaiken kirjoihin. Maistakaa nyt, muuta ette saa lisää kuin rangaistusta. Mutta hurskaita odottaa mainiovoitto. Yrttiä rypäletarhat, pyöreärintaiset nuoret tytöt ja täydet maljat. Siellä he eivät joudu kuuntelemaan tyhjiä puheita eivätkä valheita. Tämän he saavat lahjana ja ansaittuna palkkana herraltasi, maan ja taivaan ja kaiken niiden välissä olevan herralta, armolliselta, jota kukaan ei tohdi puhutella ilman lupaa. Kun henki ja enkelit seisovat rivistöinä, vain ne voivat puhua, joille armollinen antaa luvan ja jotka puhuvat oikein. Tämä on totinen päivä. Joka tahtoo suuntaa kulkunsa kohti Herraa. Me olemme varoittaneet teitä pikaisesti tulevasta rangaistuksesta. Silloin jokainen saa nähdä, mitä on aiemmin tehnyt. Ja uskottomat sanovat, kumpa olisin hajonnut tomuksi. 79. Jännittävien suura. Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. Kautta äärimmilleen jännittävien, vilkkaasti liikkuvien, tuulen lailla juoksevien, edelle ennättävien, asiasta päättävien. Kun järistys tulee ja sitä seuraa toinen, sinä päivänä sydämet takovat ja katseet painuvat nöyrinä. Uskottomat sanovat, Tulisimmeko me taas sellaisiksi kuin olemme olleet, vaikka välillä olimme vain maatuneita luita? He sanovat, sepä vasta olisi surkea paluu. Kuuluu vain yksi huuto, ja he kaikki ovat hereillä. Oletko kuullut Mooseksen tarinan? Hänen herransa kutsui häntä pyhässä tuvan laaksossa. Mene Faaraon luoksesi sillä hän tekee väärin, ja sano, haluatko tehdä parannuksen? Minä voin johdattaa sinut herrasi luo, jotta oppisit pelkäämään häntä. Mooses näytti Faaraolle mahtavan ihmeen, mutta tämä kielsi sen eikä totellut. Sitten Faarao kiirehti pois, kokosi joukkonsa ja huusi, Minä olen teidän ylin herranne. Jumala rankaisi häntä tässä ja tuonpuoleisessa elämässä. Siinä on opetus niille, jotka pelkäävät Jumalaa. Kumpi oli vaikeampi luoda, te vai taivas, jonka hän rakensi, korotti sen holvin ja muovasi sileäksi? Hän teki yön pimeäksi ja toi aamun esiin yöstä, levitti sitten maan, toi esiin lähteet ja laitumet ja pani vuoret paikoilleen teidän ja eläintenne nautittaviksi. Kun suuri tulva tulee, silloin ihminen muistaa mitä puuhasi ja helvetin tuli tuodaan näkyviin. Joka teki väärin ja valitsi tämän elämän, saa siansa tulessa. Mutta joka piti himonsa kurissa ja pelkäsi hetkiä, jolloin joutuu herransa eteen, saa siansa paratiisissa. He kysyvät sinulta, milloin viimeinen hetki koittaa? Kuinka sinä voisit sen tietää? Herrasihan siitä päättää, ja sinä vain varoitat niitä, jotka sitä pelkäävät. Kun hetki koittaa, heissä tuntuu kuin he olisivat viipyneet haudassaan vain yhden illan tai yhden aamun. 80. rypistyksen suura. Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. Hän rypisti otsaansa ja kääntyi pois, ettei sokea tulisi hänen luokseen. Mistäpä tiedät, ehkä hän olisi tehnyt parannuksen tai ottanut varoituksen vastaan ja hyötynyt siitä. Mutta rikkaaseen sinä kyllä kiinnität huomiota, vaikkei hänen parannuksensa ole sinun vastuullasi siitä, joka kiirehti luoksesi Jumalaa peläten, sinä et välittänyt. Tosiaan, tämä on varoitus, ja joka tahtoo ottaa siitä vaarin. Jalot ja hurskaat kirjurit ovat sen kirjoittaneet kunnioitetuille lehdille, yleville ja puhtaille. Kirottu ihminen, kuinka kiittämätön hän onkaan. Mistä Jumala loi hänet? Siemenestä Jumala hänet loi, muovasi muotoon ja teki hänelle tien helpoksi käydä. Sitten hän antaa ihmisen kuolla ja joutua hautaan, ja herättää hänet henkiin, kun tahtoo. Ihminen ei tosiaan ole täyttänyt hänen käskyjään. Miettiköön ihminen ruokaansa? Mehän vuodatamme sateen, halkaisemme maankuoren, ja annamme jyvän itää, ja rypäleiden ja vihannesten kasvaa, ja öljypuun ja taatelipalmun ja tuuheiden tarhojen, hedelmien ja rehun, teidän ja karjanne syödä. Kun kumea ääni kuuluu, mies pakenee veljeään, äitiään ja isäänsä, vaimoaan ja lapsiaan. Jokaisella on sinä päivänä tarpeeksi huolta itsestään. Sinä päivänä näkyy säteileviä kasvoja, nauravia ja iloitsevia. Sinä päivänä näkyy tuhkan harmaita kasvoja, tomun tahraamia. Siinä omat uskottomat ja synnintekijät. 81. Käärimisen suura. Jumalan armelian armahtajan nimeen. Kun aurinko kääritään, kun tähdet himmenevät, kun vuoret lähtevät liikkeelle, kun tiineet kamelit jäävät hoitoa vaille, kun villieläimet kootaan yhteen, kun meret tulvivat yli äyräitten, kun sielu yhdistetään ruumiiseen, kun tyttövauvalta kysytään, mistä syystä hänet haudattiin elävältä, kun kirja levitetään auki, kun taivas kuoritaan pois, kun helvetin tuli sytytetään, kun paratiisi tuodaan esiin, silloin saa jokainen sielu tietää mitä on tehnyt. Vannon kautta kavahtavien, juoksevien ja varjoa etsivien kautta illan kun se hämärtyy ja aamun ensi henkäyksen Tämä on jalon lähettilään puhetta, mahtavan valtaistuimen Herran luona kunnioitetun, totellun ja myöskin luotetun. Ei toverinne ole hullu. Hän on nähnyt hänet selvästi taivaan rannassa. Ei hän myöskään ole saita salatun suhteen, eikä tämä ole kirotun saatanan puhetta. Minne te siis olette menossa? Tämä on vain varoitus ihmisille, niille teistä, jotka haluavat kulkea suoraan, mutta ette te halua ellei Jumala, ihmisten Herra, niin tahdo. 82. Halkeamisen suura. Jumalan armelian armahtajan nimeen. Kun taivas halkeaa, kun tähdet putoavat, kun meret kuohuvat, kun haudat hajoavat, silloin saa jokainen tietää, mitä on tehnyt ja mitä jättänyt tekemättä. Ihminen, mikä johti sinut pois jalon herrasi luota, joka loi sinut, muovasi ja teki sopusuhtaiseksi ja antoi sinulle tahtomansa hahmon. Te ette usko tuomioon, mutta teitä vartioivat jalot kirjurit, jotka tietävät, mitä te teette. Hurskaiden osana on autuus, syntisiä odottaa tulen hehku, jossa he korventuvat tuomion päivänä ja jota he eivät pääse pakoon. Mistäpä tietäisit, mikä tuomion päivä on? Mistäpä tosiaan tietäisit, mikä tuomion päivä on? Päivä, jona yksikään sielu ei voi auttaa toista, vaan Jumala yksin päättää. 83. Väärentäjien suura Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. Voi väärentäjiä, jotka käyttävät täysiä mittoja mitatessaan itselleen, mutta mitatessaan tai punnitessaan toisille vähentävät. Eivätkö he usko, että heidät herätetään henkiin mahtavana päivänä, jona ihmiset seisovat maailman Herran edessä? Syntisten kirja on Sidjinissä. Mistäpä tietäisit, mikä Sidjin on? Kirjoitettu kirja. Voi sinä päivänä kieltäjiä, jotka kieltävät tuomion päivän mutta sen kieltävät vain syntiset rikolliset, jotka sanovat vanhoja satuja, kun heille luetaan merkkejämme. Heidän sydämensä päällä on heidän pahojen tekojensa kuona. Sinä päivänä heidät työnnetään pois herransa luota ja he korventuvat tulen hehkussa. Siellä heille sanotaan, tässä on nyt se, minkä te kielsitte. Hurskaiden kirja taas on Illijunissa. Mistäpä tietäisit, mikä Illijun on, kirjoitettu kirja, jonka Jumalaa lähellä olevat saavat nähdä. Hurskaat saavat asua autuudessa, maata vuoteilla katsellen ympärilleen, heidän kasvoillaan voi nähdä autuuden loiston. Heille annetaan viiniä myskille sinetöidystä ruukusta. Tätä ihmiset tavoitelkoot. Se on sekoitettu tasnimin veteen, lähteen, josta enkelit juovat. Syntiset pilkkaavat uskovia, iskevät toisilleen silmää kulkiessaan ohi ja nauravat heille tullessaan omiensa luo. Kun he näkevät uskovia, he sanovat, nämähän ne vasta ovat eksyksissä. Eihän heitä ole lähetetty uskovien vartioiksi. Sinä päivänä uskovat saavat nauraa uskottomille maatessaan vuoteilla ympärilleen katsellen. Ovatko nyt uskottomat saaneet palkan teoistaan? 84. Repeämisen suura. Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. Kun taivas repeää ja kuulee herraansa ja valmistautuu, kun maa levitetään ja se työntää ulos kaiken sisältönsä ja jää tyhjäksi ja kuulee herraansa ja valmistautuu. Silloin ihminen, sinä pyrit kaikin voimin herrasi luo ja kohtaat hänet joka saa kirjansa oikeaan käteen, tekee helposti tilinsä ja palaa perheensä luo iloisena. Mutta joka saa kirjansa selän taakse, huutaa kurjuuttaan ja korventuu liekeissä. Hän eli huoletta perheensä parissa ja luuli, ettei hänen tarvitse palata, mutta hänen herransa kyllä näki hänet. Minä vannon kautta hämärtyvän illan ja yön, joka kietoo syliinsä ja kuun, kun se on täysi. Te vielä kuljette kerroksesta kerrokseen. Mikä heitä vaivaa, kun he eivät usko, eivätkä kumarra, kun heille luetaan Korania? Uskottomat kieltävät sen, mutta Jumala tietää parhaiten, mikä heillä on mielessään. Kerro siis heille sanoma tuskallisesta rangaistuksesta, joka odottaa muita kuin niitä, jotka uskovat ja tekevät hyviä töitä. Heitä odottaa ansaittu palkka. 85. Tähtikuvioiden suura. Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. Kautta taivaan ja sen tähtikuvioiden ja luvatun päivän ja todistajan ja todistuksen. Kirottuja ne, jotka kaivoivat kaivannon loimuavan tulen. He istuivat sen partaalla katsellen, mitä uskoville tehtiin. He kostivat näin sen, että nämä uskoivat Jumalaan, mahtavaan, ylistettyyn, jolle kuuluu taivaan ja maan valtius. Mutta Jumala näkee kaiken. Niitä, jotka vainoavat uskovia miehiä ja naisia eivätkä kadu, odottaa helvetin ja tulen hehkun rangaistus. Mutta niitä, jotka uskovat ja tekevät hyviä töitä, odottavat puutarhat, joiden notkelmissa virtaa puroja. Se on suuri voitto. Herrasi voima on ankara. Hän on luonut alussa ja luo yhä uudelleen. Hän on anteeksiantava, rakastava, valtaistuimella istuva, kunnioitettava, tahtonsa toteuttava. Oletko kuullut tarinan sotajoukoista, Faaraosta ja Tamudista? Uskottomat vain kieltävät, mutta hekin ovat Jumalan vallassa. Tosiaan, tämä on jalokoraani huolella varjellussa taulussa. 86. Yöllisen kulkijan suura. Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. Kautta taivaan ja yöllisen kulkijan. Mistäpä tietäisit, mikä yöllinen kulkija on? Lentävä tähti. Jokaisella sielulla on vartijansa. Miettiköön ihminen, mistä hänet on luotu. Hänet on luotu esille purskahtavasta nesteestä, joka lähtee lantion ja solisluiden välistä. Jumala voi palauttaa hänet henkiin päivänä, jona salaisuudet koetellaan, eikä ihmisellä silloin ole voimaa eikä auttajaa kautta toistuvien sateiden ja vehreyttä pursuavan maan tämä on tärkeä viesti eikä pilantekoa he punovat juoniaan mutta minäkin punon juoniani anna uskottomille aikaa anna heille hiukan aikaa